No joo, lähtötilanne oli se, että meidän ohjaamon lattiakonstruktio koostuu aika monesta eri hitsattavasta osasta ja siinä oli jopa 19 osaa siinä, jos kaikki hitsausmutterit lasketaan mukaan. Ja me lähdettiin sitten hakemaan kumppania meidän mukaan, jonka kanssa yhteistyössä sitten kehitettiin tämmöinen uusi lattiakonstruktio. Suunnittelijat tajusivat sen asian, että tämä voidaan suunnitella tällainen tämä osa. Ei tarvitse särmätä eikä hitsata, vaan voidaan niin vetämällä tehdä, niin saadaan mittatarkkoja osia. Meillä on helppo automatisoida, saadaan jäykkiä osia. Keveys on yksi asia, mikä on myös hyvin tärkeä tämän päivän koneen rakentamisessa. Tämä simulointi on oikeastaan yksi parhaista palveluista, mitä Mekonet pystyy tarjoamaan. Me teetätettiin useita simulointeja ja niiden perusteella tehtiin ne tarvittavat pienet hienosäädöt työkaluihin. Se ohutlevy käyttäytyi syvävedossa just niin kuin se simulointi näytti, että todella hyvin korreloinee todellisuus sitten siihen simuloituun malliin. Tuon simuloinnin avulla pystytään löytämään ne karikot ja jos se tuote vaatii vielä muutoksia, niin pystytään reagoimaan niihin tuotemuutoksiin, mikä edesauttaa sitä, että pystytään jo ennen työkalun valmistusta tietämään ne hankalat paikat ja välttämään ne karikot, mitkä mahdollisesti syntyy. Nämä kaikki integroitiin yhteen kokonaisuuteen niin, että kahdella osalla selvittiin, että se vaikutus oli aika merkittävä. Simulointiohjelman avulla niin tarttua paljon isompia haasteisiin, mitä aikaisemmin on ollut edes mahdollista. Ja yhteistyössä tämä niin on asiakkaan tuotekehityksen kanssa yhteistyössä ihan alusta lähtien, niin sieltä kaikista parhaat hyödyt tulee. Mitä aikaisemmin toimittaja pystytään valitsemaan ja tekemään tämmöinen kumppanuussopimus, että voidaan yhdessä kehittää sitä tuotetta, niin ensinnäkin se lyhentää projektin kokonaisläpimenoaikaa ja sen lisäksi alentaa kustannuksia.